Va, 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 va. Virtaradio. Hyvä. Tuli mieli hyvä. Iloinen. Virtaradion uutiset! Virtaradion uutisista Sirkka, hyvää päivää. Keski-Pohjanmaalla riehuu parasta aikaa lunssa-aalto. Oletteko säästyneet lunssalta vai onko lunssa kaatanut teidät petiin? Haastattelemme nyt seniorivirtasia, että ovatko he säästyneet lunssalta. No niin, Aila. Mites on? Ei ole Onko lunssa tullut ja onko nuhanen ääni? Onko mennyt ääni? Et ole joutunut vielä petiin. En oo. Se on hyvä. Joo. Ja toivottavasti et joudukaan. Ei. Mitä lääkkeitä silloin on, jos tulee lunssaa? Se on, että käy lääkärissä näyttämässä, mutta se ei tule tauteen sitten. Sitten lääkäri kun kuulee, miten se on toiminut se. Menee lääkäri sitten, on hyvä kunnossa. Se kokeile mittarille, 6 astetta kuun nousu ylös. Sairastan, ei saa petiä nostaa, eikä sauna, ei saa mennä ollenkaan löyly. Sitten voi tulla mitä tauteja siihen. Saa käsillä vessalla saipulla, ei tule mitään tauteja. Niin, sitten ei saa mennä semmoisen lähelle, jolla on lunssa. Niin, ei se ole lähelle saa. Keski-Pohjanmaan kansanopistolla huomenna myyjäiset. Mitä siellä myydään kaikkia? Siellä on meidän töitä. Ja kaikista tärkeinhän se on se pop-up-kahvila, eikö? Siellähän myydään herkkuja, kaikkia mukavaa. Ja mehän ollaan ahkeroitu sinne myymistä. Ja toivottavasti me toivomme, että sinne tulisi ihmisiä paljon. Radio uutiseen. Ulkomaan uutisista. No siellähän ulkomailla nyt ne presidentinvaalit. Ja siellä kovasti nyt jännitetään, että kummasta tulee presidentti, naisesta vai miehestä. Minä itse ainakin kannatan naista. Urheiluuutisia. Kokkolan Tiikerit voitti 3-1, pääsi jatkoon mestariliiga ottelussa. Dopingrintamalla kuuluu huonosti. Norjalaiset oli kärähtänyt doping-aineesta, kun se oli käyttänyt jotakin huulirasvaa. Sitten säätiedotus. Kun katson tästä ikkunasta ulos, niin aurinko paistaa, 10 astetta pakkasta ja tuulee. Ja tuuli lisää pakkasen purevuutta. Virtaradion uutiset.